Noin, sinne se jää se meidän virastopalatsi taakse. Mun piti nyt laittaa reppu ja aurinkolasit päähän, kun ne on hirveän oleellinen kiinteä osa tätä A-kanttorin virka-asua. Katuuskottavuus on seurakuntatyössäkin tosi tärkeä asia. Siellä se on se kirkko, mutta jotta sinne pääsee, niin täytyy ensin ylittää iso joki. Niili. Siellä ne epyktiläiset satoja vuosia sitten rakensi niitä pyramiineja, mutta se ei kuulu tähän kirkkomusiikin opintojaksoon, niin ei siitä sen enempää nyt sitten tässä yhteydessä näillä ei se ole. Koska emme ole enää ulkona, voinen luopua nyt näistä aurinkolaseista ja repusta. Espoon tuomiokirkko. Huomisen konfirmaation virret taululla siellä valmiiksi. Sanctus Matteus. Kyllä. Espoon tuomiokirkko on pyhitetty Matteukselle. Tämä on siis Matteuksen kirkko, vaikka sitä ei yleensä sillä nimellä kuule kutsuttavankaan. Tuolla ylhäällä on pikku soittimemme, jota me menemme kohta katsomaan hieman lähemmin. Nami. Tässä näkyy huomisen konfirmaation varatut etupenkit. Ne on varattu konfirmoitaville rippikaritsoille. Ja tuolla on myös virret. Tuossa on saarnatuoli, josta pappi saarnaa, paitsi jos ei halua siellä olla, niin sitten ei saarnaa. Täällä meillä on myös pikkuurut, jota käytetään enemmänkin orkesterijutuissa semmoisena sointukomppisoittimena. Tuolla on meidän flyykeli, jota soitetaan sormilla. Espoon tuomiokirkko rakennettiin alun perin noin 1480. Silloin siitä rakennettiin tämä keskiosa vain. Tämä eteläsakara ja tämä, missä urut nykyään on, rakennettiin vasta 1800-luvulla, eli tämä ei ollut ristimuotoinen kirkko alun perin. Tiilet sun muut tehtiin tuossa ihan lähellä ja siitä seurauksena muun muassa täällä on nähtävissä, kun ne tiilet oli kuivumassa, tossa tämä pitää ehdottomasti aina näyttää. Kun tiilet oli kuivumassa, niin sieltä pikku hauva on juossut tuolla. Tossa. Se ei ole itse asiassa ollutkaan ihan pikku hauva, se on ollut semmoinen melkoinen peto. Ja siihen on jäänyt 1480-luvulla eläneen espoolaisen minkä lie
Espoon lyhytkarvainen pizzanoutaja tai joku, niin sen tassun jäljet. Krusifiksi, joka on tuossa, on kirkon alkuperäinen, eli hyvin vanha. Se saatiin museovirastolta takaisin sillä ehdolla, että sitä ei korjata. Sen takia sillä Jeesuksella ei ole jalkoja. Ja toinen käsikin on häipynyt matkan varrella jonnekin. Minun mielestäni ne pitäisi korjata, koska tämä ei ole museo. Tämä on siitä erikoinen talo, että tätä on käytetty tuossa noin 530 vuotta jatkuvasti samaan tarkoitukseen. Täällä on pidetty jumalanpalveluksia ja täällä on seurakuntalaisten ilot ja surut juhlittu. Häät, hautajaiset, kasteet. Tämä alttari oli aikaisemmin täällä alun perin. Tuo on entinen alttari. Tämä on nykyinen alttari siirretty keskelle kirkkoa, koska se on paljon mukavampi, silleen sosiaalisempi, kun se on tässä keskellä seurakuntaa. Tuolla takaosassa pidetään kastejuhlia ja sinne myös Jumalan palveluksessa, jos kirkko on täynnä, niin sinne ihmisiä laitetaan. Kirkko on Jumalan palvelustila. Kirkossa on hyvin paljon myös symboliikkaa ja kaikenlaista pientä ja isoa, joka on tehty tukemaan sitä Jumalan palvelusluonnetta. Yksi sellainen perinteinen vertaus on esimerkiksi tämä, että tässä on tämä elämäntie. Tässä kohdassa usein keski-eurooppalaisissa kirkoissa ei suinkaan ole konfirmaatio-ohjelmat, vaan siinä on kastemalja. Ja kun tullaan kirkkoon, niin dipataan sormet näin ja tehdään sillä ristinmerkki. Muistutetaan itseä siitä kasteesta ja siitä sen merkityksestä. Ja sitten tämä kirkon käytävä vertauskuvallisesti on elämän polku, jota tullaan alttarille, joka symboloi iankaikkisuutta, jossa vietetään Herran pyhää ehtoollista. Tuo krusifiksi on nimeltään triumfikrusifikси, eli voiton krusifiksi, ja se kuvaa sitä, mitä Jeesuksen ristinkuolema merkitsi. Se merkitsi sitä, että se ihmisen ja Jumalan yhteys, joka oli rikkoontunut syntilankeemuksessa, palautui ristinkuoleman kautta. Se on siinä kohdalla, missä Jerusalemin temppelissä oli se väliverho. Sinne sai kaikkein pyhimpää mennä kerran vuodessa ylipappi toimittamaan uhrimenoja, ja tuo vanha alttari vähän niin kuin on sen liiton arkin näköinen. Se on se, jota siinä Indiana Jones-leffassa ne natsit sieltä etsii, sieltä Epyktin hiekasta. Se, jossa oli ne 10 käskyä laintaulua, tämä on hyvin oleellinen asia, tämä Indiana Jones-asia siinä kirkkomusiikissa. Niitä säilytettiin siellä Jerusalemin kaikkein pyhimmässä. Ja kun Jeesus kuoli ristillä pitkänä perjantaina, niin evankeliumissa sanotaan, että maa järkkyi ja temppelin väliverho repesi ylhäältä alas. Sillä ei ensisijaisesti haluta ilmentää sitä, että vau mikä rytinä, tanner tömisi ja aitaa kaatui, vaan se, että se väliverho poistui ihmisen ja Jumalan väliltä. Ihmisellä on tietyllä tavalla yhteys palautunut Jumalaan. Tämä vaan esimerkkinä siitä, että kirkkorakennuksissa on hyvin paljon tällaista vertauskuvallisia juttuja, sellaisia, jotka on tarkoitettu auttamaan ja tukemaan sitä Jumalan palvelustilannetta. Nämä vanhat maalaukset, jotka täällä on tuolla kirkon takaosassa ja tuolla niin sanotussa kuoriosassa, peitettiin joskus 1700-luvulla, maalattiin valkoiseksi päälle ja ne kaivettiin sieltä 1900-luvun alkupuolella esiin vaivalloisesti jollakin ihmepumpulilla töpöttämällä. Mutta koska tämä oli laajennettu tämä kirkko silloin 1800-luvulla, niin nämä pääholvin kaikki maalaukset oli menetetty siinä, koska se oli pitänyt holvata tietysti sitten uudestaan. Ja siinä on todennäköisesti ollut ne kaikki evankeliumien tapahtumia kuvaavat maalaukset. Sitten tietysti oleellinen asia on se, että vanhat kirkot, monesti uudetkin, niin on rakennettu aina tiettyyn ilmansuuntaan. Eli alttari, pääty on aina itään päin. Väärin arvattu, tämä ei ole maailmanpoliittinen juttu, vaan mitä idästä tapahtuu joka aamu. Aurinko nousee idästä. Aurinko nousee idästä, valaisee muuten hienosti tuon alttaritaulun. Meillä oli täällä juuri läpi yön konsertti. Aurinko nousi silloin 4-5 maissa ja se oli uskomattoman hieno näky, kun luonnonvalo tulee tuosta lasimaalauksesta läpi.
Aurinko nousee joka päivä, joka aamu uudestaan idästä. Ja se ilmentää sitä, että joka aamu valo voittaa pimeyden. Valo voittaa pimeyden aina uudestaan ja uudestaan. Sen takia myös päämessut, eli seurakunnan pääjumalan palvelus kirkossa on aamulla. Se on ikään kuin joka kerta uudestaan pääsiäisaamu.